täällä. Jälleen olen tullut tutustumaan paikallisen järven hiomiin kiviin, jossa törmäsin tällaisiin hienoihin Rooman aikaisiin keramiikka astian palasiin. Kenties voihan ne olla kukkaruukkujakin, en tiedä. Kuten näette, täällä on paljon pieniä kiviä. Tässäkin on kivi. Ja täälläkin on tällainen kivi näine. Kuten mainittua, luontohan on ruokannut täällä näitä varsin paljon. Tuolla edessäpäinhän ei juurikaan ole nähtävää, että en viitsi sen enempää kuvailla tuota edessä olevaa ympäristöä, koska keskitytään nyt näihin kiviin. Ja simpukan kuoriahan täältä löytyy myös ja tuommoisia, mutta ei tässä tämän enempää. Taidan päättää raporttini tuohon johonkin, en tiedä mihin, vaikka noihin kenkiin, niin näin.